talking to me. Say what's up? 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 What's up? Mä menetin suutavaista. Se on meidän takana. Ammu se Simpe. Simpe! Mä ripeerään. Simpe. En mä voi ripeerätä. Hoida se. Nyt mä ripeerään. Hoida se Simpe. Hoiseks se? Ilmatila ei herruis nyt. Te ette ei yhtään mitään. Äijä voi. Mä en ripeerätä sitä näin. Mä opin tän leitin. Lähtee. Taas tämmönen käännös. Kun joutuu heivata ihan. Tää on tää nopein tämmönen, että näistä pääsee korkeelle. Sit mennään näin. Nyt mennään aalle. Tihun tankki näkyvissä. Tein damagea vihun tankki, nyt hoidetaan tää sinne. Nyt tuho, nyt menee. Enem heavy tank damage 4 vittu. Menikö? Pitää ennakoida vielä enemmän. Mutta yritystä. Jos mä hoidan sen minikanilla, onko se parempi? Spottaisko nää näitä? Hei, kato. Nyt ammutaan tuolla. Vaan helppo. Hätä corner complete, eikö se ole tärkeintä? Oho, joo, mä heitän hommaa käännöstä. Ai.
Ai että sattuu, Simpe sattuu, niin perkeleesti. Sivuun. Mä ripeeraan, mä ripeeraan. Yks puolet ripeeristä tehty. Noin hyvä. Ja sit puhutaan vähän pommeja. Ai että Simpe. Tästä teet vielä video. Arvoto.